Tervehdys. Real Masinerin Oulun vastikään uusittu toimipiste sijaitsee Ruskossa. Täyden palvelun konetalona myymme uudet maansiirtokoneet, muun muassa Ammanit, Popcatit, Duusanit ja Megalakin pyöräkuormaimet sekä tietysti monipuolisesti vaihtokoneita Real Masinerin valikoimista. Olemme myös erittäin merkittävä konevuokraamo Suomen ja Ruotsin konemarkkinassa ja vuokraammekin maanrakennuskonekalustoa painoluokassa 1 tonnista 50 tonniin sekä niihin tarvittavat lisälaitteet. Suurimmassa osassa koneita on myös 3D-mittalaitteet. Reallift tarjoaa monipuolisen valikoiman nosti- ja trukkikalustoa koko luokassa 1 tonnista 750 tonniin. Myös trukkien vuokraaminen onnistuu meiltä. Tilaavassa tarvittavin erikoistyökaluin varustetussa korjaamossamme huollamme ja korjaamme edustamiemme merkkien lisäksi myös muiden valmistajien koneita. Ammattitaitoinen henkilöstömme palvelee myös kentällä huoltoautoilla. Kattava varaosavarastomme valtakunnallisesti varmistaa koneiden toiminnan. Moderniin läpiajettavaan pesuhalliin mahtuu isompikin kone. Tervetuloa asioimaan täyden palvelun konetaloon Real Masinerille Ouluun.